Tervepä terve taas jälleen kerran. Minä olen Muveks ja nyt pelataan Minecraftia ja taas tätä YouTube Dream kertaamme. Ja niin jo tuolla pihalla on se creeper tosiaan, jäätiin siihen. Katsotaan nyt varovasti, ettei me posahdeta. Oh fuck! Joo, ei mennä sinne, ei mennä sinne. Tässä kaikkea me ollaankaan tehty, siitä on nyt... Tuossa oli yksi päivä väliä, en oo pelannut ja heti unohtu. Yritän joka päivä kuvata, jos vain mahdollista, mutta oli päivä väliä, kun en kuvannut ja heti unohtuu kaikki. Ei hyvä, ei hyvä. Ja nyt mun pitäisi muistaa, koska mä aloitin kuvaamisen, eli ei pitäisi olla ongelmaa siinä, että kuinka kauan minä vielä kuvaan. Niin kuin on tavannut ennen minulla. Hell yeah. Löysin luolan. Ironia ihan saatanasti. Tai joku ansa. Tai joku creeper-armeija. Lapislatsuli. Sama asia kuin creeper-armeija. Pöllitähän tuo laava tuosta. Hehehe, meillä on laavaa. Minkä? Mitä me keksittäis tuolle laavalle käyttöä? Keksittekö te yhtään järkevää käyttöä sille? Minä en ainakaan keksi yhtään mitään. Saatan. Mitähän sille laavalle voisi tehdä? Saako siitä... Mulla ei oikein kokemusta, miten tuota... Siitä saa muuten käytetään uuniskin, no ei se on ihan turhaa. Se on laavan tuulla, siinä menee vissiin pukettikin. Ei ku... En tiedä. En oo koittanut sitäkään. Vittu on muka paljon pelannut Minecraftia ja tiedä yhtään mitä. Mennään muuten tuonne. Ai vittu. No voi jumalauta, ja sieltäkin kuuluu joku spiderin ääni. Mutta kerätään tätä ironia, niin saadaan iron armorit kaikki. Siellä tuolla ne mulker. Mihinhän se... Mistä mä äsken tulin? Tai... Ai! Tulinko me täältä? En mä tii. Kuolenkohan mä teiltä... Tai me. Kuollaanko kerralla, jos on kaksi mitä tuo on tuo defense-homma tämä? No, tuo nuon. Mutta kuollaanko kerralla, jos creeperi posahtaa naaman eteen? Tai kuoleeko aina creeperille kerralla, jos se posahtaa naaman eteen? Vaikka olisi timanttiarvoinen. No sitten ei vissiin kuole, jos kultainen on, omenan syö. Kullasta puheen ollen. Mitä vittua. Puhutaan timantista. Löytyisikö? Ei varmaan löysi. No koitetaan. Timantti. No joo. En muuta fiksumpaa timantista keksiä. Me ollaan jo näin syvällä, että ihan pian tulee bedrock. Eli tuo justiinsa, mitä ei saa hakata. Tiedoksi niille, jotka eivät Minecraftia ole juurikaan pelanneet. Mistä kerroksesta tehtäisiin sellainen tunneli, mistä kaivetaan timanttia? Olisiko tämä 12? Vaikuttaa hyvältä. Kaivan tällä lailla timanttia etsiskellessä ja olen todennut tämän suht hyväksi. Hyväksi en voi sanoa, koska mikään taktiikka ei taida olla niinku oikein optimaalinen siihen, tai no en minä tiedä. Tehkää video tai linkittäkää video tai jotakin, niin videovastauksiin tai jotakin tähän YouTubeen, niin otan selvää. Koska olen niin laiska ihminen, että itse kun osais puhuakin. Itse jaksa etsiä. Vittu, tää on kyllä aika tylsää, että se ei keksi juttua, mä en jaksa tuota kauaa tehdä. Ironia! Kauaa tehdä ironia. Eli paljon meillä on jo sitä. 5, ei kun se on kultaa. 29. Eikö siitä saa jo fullit tehtyä? Kaikki iron armorit. Kuulostaa jotenkin runeskapelta. Iron fullit. Ei hemmetti. Niin. Oh, pitää muuten varoa tuon laavabukketin kanssa, ettei tuu tehtyä vahinkoa hirveesti. Pitäisiköhän meidän käyttää näitä, jos me tehtäisiin komeampi tästä talosta. Onko se creeperikä tuolla?
Vittu, varovi. Vitsi. Tuonne uskalla enää mennä. Kukaan. Hyppäskö siellä joku? Näinkö mä omia? En mä tiedä. Joo, näin varmaan omia, niin... Ei syytä huoleen. Ei syytä huomioista. Niin joo, tehdään toinen laava-ämpäri. Ei ku sisämpäri. Ei laava-ämpäri. Niin, kolme. Ei ku vittu, siellä oli pankki. Ei ku hetsi. Joo. Näin. Ämpäri. Nyt on pakko uskaltaa mennä tänne. Koska muuten käy huonosti. Muuten ei enää koskaan uskalla tulla tänne pihalle. Noin. No mitä hemmetti? No mitäs? Vitsi, tuo vene trollas mua. Tai meitä. Tai en mä tiedä, trollasko se teitä. Trollas varmaan. Koska... En mä tiedä. Mä en kyllä ennemmin... Itse asiassa ei trollannu mua, koska mä en nähnyt sen ennemmin leijuva. Ei kun näinpäs. Mitä hittoa mä selitän? Pirun alkomahooli, ei ku... No okei, alkomahoolin syy on kaikki. Kaikki mitä mä puhun höpöjään on alkomahoolin syyt. Tällä hetkellä. Sovitaanko näin? Sovitaan näin. Koska se on totta. Ja sehän on totta. Koska mähän en muuten höpöjä puhu, en mitään minä. No niin, tehdään tästä tiet. Kato, siinä löytyi oksa. Toinen oksa. Tästä tehdään tällainen silta. Kohti kuolemaa. No ei, mutta me tarvitaan ruokaa. Ja nyt tulee muuten yö. Eli me mennään nyt nukkumaan. Kaikki pienet lapsoset menevät nyt nukkumaan. No ei vaan Minecraftissa nukkumaan, että saa tämän yön helvettiin, koska yö on yhtä helvettiä. Ja älä viitti trollata, Samperin. Pysy nyt siellä vaan. No voi, pitikö... Vitu vene. Hukun vielä tuon. Plus joku creeperi. No, nuku. Noniin. Oi, oi, oi. Arvatkaa mitä. Ja ei oo ees. Oho. En viitsi sponsoroida enempää tuota tekijää, joten en sano mitä se on, mutta ei ole ES. Eikä ole energiajuoma. Eikä ole limsaa. Eikä ole mitään muutakaan, koska se ei ole mitään. No ei, on se jotakin, mutta en sano. Ihan teidän vittu. No ei. Voi hitsi. Ei. Mitähän mä meinaan tehdä? Tuota noin, mä menisin, että tästä saisi jonkun... Ei. Tehdään joku torni. Ei tehdä tornia. Jotakin hienoa tähän pitää saada. Tämä on ihan niinku... Ihan paska. Tähän pitäis saada symmetrisyyttä tai jotakin. En minä tiedä. Symmetrisyys alkaa olla aika tylsä. Joo, ei hakata tuota sittenkään. Vitsi, hakataanpas. Hakataan koko puu siitä hemmettiin. Koko puu kumminkin trollaa jotenkin. Trollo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 l
Koska kukaan ei tykkää musta. Hmm. Forever alone. No joo, se siitä paska jauhamisesta, koska mä en tekään muuta kuin jauhan paskaa. Oh yeah, dirt. Viidakka puu, oh yeah. Ja nuo tortsit tuossa. Hmm. Kertokaa nyt, mitä mä tähän rakennan, että tästä olisi komeampi tästä paikasta. Mitä tähän pitää tehdä, että tästä saa hienon? Vai voiko tästä edes saada hienon? Siinä tästä pullo. Siinä muuten on pullo. Nyt menin muuten varmaan kusemaan koko homman, mutta ajattelin, että jos näyttäisi paremmalta. Aha. Voi vittu. Takasin vaan. Ainakin nuo. No joo, kaikki takasin.
Hyvä nyy. Noin. Mutta kun tuo allas ei tuossa näytä oikein houkuttelevalta, niin... Ottaa nuo tuosta pois. Ja. Tuohon tehdään jotenkin. Tuolleen. Tuohonkin. Ja sinne ei please vettä. Kiva nyt meni talon alle vettä, niin voi voi. Tulee homevaurioista voi. Ei tullut. I see dirt. Vittu. No tuollakin on dirttiä ihan sama. Mua ei kinosta. Ei. Tuliko siitä vaan rumempi? Ei hemmetti. Laitetaan nuokin ja... Mitähän kaikkea vielä laitetaan tämän mukulakiven alle? Laitetaan ne nuokit tuolta, joo, ja... Ja tuoki. Ja, pitäisikö nuokin laittaa? No siihen kasvaa vihreä, niin ehkä se näyttää hienommalta, mutta... Nämäkin kyllä sais nyt olla. Voi vitsi, nyt se vesi meni tuolle paskasti. Eipäs haitan. Hei, tuokin. Eipäs kusta tätä hommaa. Nyt nuo ei olisi hyvä olla nyt kiviä. Mitä me niin siihen laitetaan? Tehdä jotakin rautalaattoja. En minä tiedä. Tuota, mikä siihen olisi hyvä? Kaakaopuulankut. Joo, oiva idea. Kiitos. Kuka sen sanoi? Minä. Joo, nyt on hyvä. Onko? Ei vitsiskään. Shit. Ei ole kaikki inkkarit kanootissa. Ei kun mitä? Ei. Ei homma kusee niin pahasti, että on kyllä pian pakko lopettaa videosin, koska olen kuvannut nyt. Vitsi, enpä sen enää muistakaan, mutta olisiko 13 minuuttia? Ei mene varmaan kauas, mutta te näette sen siitä YouTubessa alakulmasta. Tai mistä vitsistä sen sitten näkeekään. Nyt tehdään nopea iron fullit ja sitten lopetetaan. Käykö? Okei, käy se teille. Koska se käy mullekin aivan mainiosti. Hetkonen, mikä mun pitää vielä tehdä? Tuo... Housut. Housut. Rautahousut. Aatelkaa kuinka painavat ne voi olla. Mutta ei tunnu missään, koska Superman on aika koviksen näköinen, by the way. Joo, nyt voitais lopettaa. Nyt ei pitäisi olla enää creeperia ovella. Jees, morjees.